Tässä olisi tämä murheenkryyni Oltsin 455, joka 1000 kilometrin ajon jälkeen aina syö runkolaakerit ja sitä myötä myös osa noista kiertokangelaakereista. Ja jännä juttu, että mikä sen tekee. Tämä on arporaattu runkolinja. Pitäisi olla suora ja kaikin puoli ok. Täällä on tämä niin sanottu ylempi runkolaakeri. Ne näyttää pikkusen paremmilta. Ei ole ihan pronssille asti päässyt. Mutta sitten nämä alemmat, jotka on runkopukeissa olevat, niin täällä on ottanut takimaanne jo vähän pronssia. Tämä on kulunut tosi paljon. Ottanut ihan lämpöä ihan huolella. On kääntynyt. Se on noin paljon kulunut versus sitten tämä ylempi on siihen nähden yllättävänkin hyvässä kunnossa. Keskimmäinen on aika lailla samanlainen molemmissa. Ylä- ja alalaakerit. Ja kakkonen on kaas lohkossa oleva, on jonkun verran ottanut tuolta reunalta pronssia, mutta tämä on sitten taas tämä, joka on tässä runkopukissa, niin on ottanut tosi paljon lämpöä ja ihan pronssilla. Ja tämä ensimmäinen on taas lohkossa on tommonen ja runkopukissa. Tämä on kohtuun napakka vielä, tämä ei ole ottanut oikeastaan lämpöä. Ja sitä myöten sitten kiertokangelaakerit on. Tässä on nyt 2 ensimmäistä veiviparia. Niissä on laakerit naarmuilla. Siinä on 4 ja 3. Muista on sitten jo, ei edes pysy laakerit, on ottanut lämpöä niin paljon. Tämä on joka kerta sama. Joka kerta 1000 kilometriä ja ne on tämmöiset. Elikkä jos on vinkkiä, että mikä tämä voi tehdä, niin kertokaa. Ja tähän lohkoon en enää 4. kertaa tee tätä. Elikkä nyt mulla on tässä toinen lohko. Ja hyvä tuuri, että löytyi Suomesta tällainen 455, joka myös 0,30 ylikoossa, niin saan nyt tuosta lohkosta siirrettyä kaikki rojut tähän. Ja tässä pyöri akseli hyvin. Ja niin se pyöri kyllä tässäkin. Silloin kun se oli momentissa uusi akseli, niin käsin pyöri kyllä kevyesti. Käsittämätöntä, että mikä tämä tekee. Akselissa on runkolaakerit on naarmuilla ja veivilaakerit myös, että kyllä tämä on koneistamon hommia. Tämmöistä mukavaa.